No niin. Se on joku mankin kummi vähän polttanut. Se on nyt niin pahasti, että se on nyt pakko polttaa puu. Siinä! Oi, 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 siellä on kumi! Taitaa olla vaihtokunnassa! Jes, läpi, jes! Huhu, jes! Se on se työntöhommia. Aivan törkeä kiitos kaikille 10 000 tilaajasta. Koitan keksiä vielä jonkun toisen vähän omaperäisemmän spessun, vaikka olihan tääkin ihan kiva. Joo. Ai että!